Etiikka on halpa puhdistusaine. Pesen sillä pyykkini ja ellei nyt ihan mahdottoman likainen ole, niin kyllä sillä lähtee. Ja se sopii aika moneen paikkaan, eikä se ole myrkyllistä, kun sitä voi syödäkin muun muassa suolakurkkujen kanssa. Että etiikka sopii pyykinpesuun likaisemmassakin pyykissä, jos se esiliotetaan ensin ja etiikan seassa ja sitten laitetaan se myöhemmin pyykkikoneeseen, niin kyllä sillä suurimmat roskat ja rasvat häipyy pois. En tiedä sitten, onko se pitkäaikaiskäytössä hyvää pyykkikoneelle, että miten se vaikuttaa noiden kumiosien, että onko se vahinkollinen, siitä en tarkkaan nyt tiedä, mutta ei vielä ainakaan ole alkanut vuotamaan. Nämä nykyiset vosvaatit tai miksi niitä sanotaan, niin niiden teho on mennyt aivan nollaan. Ne nykyiset pyykkipulverit, niillä ei saa pyykkiä puhtaaksi ja sitten kaiken lisäksi siitä jää näitä muruja tuonne pyykin sekaan, että pyykki pitäisi pestä 2 kertaa vielä pelkällä vedellä, että nämä murut lähtee pois siitä, nämä liukenemattomat pesuainejäämät. Ennen pyykin pesuaineet olivat parempia ja tällaista ongelmaa ei ollut ja se pyykki tuli valmiiksi yhdellä kerralla, mutta tässä nyt on taas lähdetty tämmöiseen kiihko luonnonsuojeluun tai mihin, no voihan se niin asiassa nyt tietenkin vähän peräkin olla, mutta kumpi siinä sitten ympäristö enemmän kuormittaa, jos se vaatteet saadaan kerrallaan puhtaaksi tai käytetään useita pesukertoja, että se likainen jäämä, pesuainepulveri jäämä saadaan vaatteista pois. Että tämmöinen on tämmöistä kiihkoilua, että milloin mikäkin asia täytyy olla näin ja noin ja ei järkeä saa käyttää.